vasemmanpuoleisesta hipasukosketuksesta ohjataan kuskin näkymää. Eli nyt näkymä on auton ilmanpaineet. Ja nyt kun pyyhkästään alaspäin, tulee jäähdytysnesteen lämpötila, öljyn määrä. Ja tässä on öljymäärän tarkistus tulee. Jos öljymäärä on ok, niin silloin moottorin öljymäärä on hyvä. Jos ajoneuvo ilmoittaa lisää öljyä, niin se kertoo määrän, kuinka monta litraa öljyä pitää lisätä. Seuraava kohta on kulutuslukemat, kuinka paljon ajoneuvo on kuluttanut, kuinka paljon on ajettu, kilometrejä, keskinopeus, keskikulutus. Seuraava näyttö on toimintasäde, kuinka pitkälle päästään kyseisellä polttoainemäärällä. Polttoainemäärät näkyy visuaalisesti palkkeina, dieselin määrä ja AdBlueen määrä. Sen jälkeen mennään toiselle puolelle valikkoa. Sieltä löytyy piirturin tiedot. Se näyttää tällä hetkellä hetkellisiä ajoaikoja, koko päivän ajoa, lepoaikaa ja koko viikon ajoa yhteensä. Seuraava valikko on radiolle. Radioa pystytään vaihtaa kanavia. Ja viimeinen on puhelimen käyttö kuljettajan näytössä. Sitten siirrytään oikealle puolelle hipasukatkaisija, jolla ohjataan keskinäyttöä. Tässä voidaan liikkua hipasemalla hipasukatkaisinta tai vaihtoehtoisesti siirtämällä kädellä kohdetta. Jos halutaan mennä ilmastoinnin, painetaan ilmastoinnin kohdalta. Mennään takaisin. Mennään ajoneuvon käyttöön. Käytön alta löytyy katkaisivalikko, mistä löytyy yleisimmät auton asetukset. Telin nosto, telin kevennin, akselin lukitus, mäkilähtöavustin, heijaustila, peruutussummerin voimakkuuden säätö, regeneroinnin katkaisijat, manuaalinen regenerointi, regeneroinnin esto ja fleetboardin service call. Sen jälkeen löytyy tason säätö, mistä voidaan säätää auton ilmajousitusta, peruutuskamera, jos peruutuskamera on kytketty autoon, silloin peruutusvaihteen kytkettäessä näkymään tulee peruutuskameran kuva. Ajastuksen alta löytyy lisälämmityksen ajastukset, miten halutaan lisälämmitys ajastaa. Ja viimeinen valikko auton käytössä on avustinjärjestelmät, niiden päälle kytkentä, ennakoi vakionopeuden säädin, aktiivinen jarruavustin, liikennemerkkiavustin, Ecoroll-tila, kuljettajan vireystila-avustin, ryömintätila. Sen jälkeen löytyy näyttöjen säädöt ja niiden käyttö, näyttötyyli, kielenvalinta, mittayksiköt, kuvan kirkkaus, näyttö pois päältä, käyttöelementit, audio, aika- ja päivämääräasetukset. Sitten viimeinen kohta asetuksista on yhdistettävyys, mitä me halutaan yhdistää Bluetoothin kautta ja VLANin kautta. Sitten löytyy laitehallinta, mistä voidaan yhdistää Bluetooth-laitteita. Lisäksi keskinäytön alla olevat pikanappaimet kuljettajalle ajon aikana, lämpötilan säätö, lämpötilaa pienemmäksi, lämpötilaa lisää, ilmastointiasennus, asetus, ajoneuvon käyttö, ajoneuvon tila, josta löytyy rengaspaineet, auto näyttää rengaspaineet, akselimassat löytyy, etuakselimassa, vetävän akselimassa ja telimassa ja ajoneuvon kokonaispaino. Sitten löytyy huoltovalikko. Huoltovalikon alta löytyy, milloin auto tarvitaan huoltaa, mikäkin kohta erikseen. Tapahtumavalikko, ei aktiivisia viestejä, eli autolla ei ole mitään voimassa olevia tapahtumia, ei aktiivisia vikoja, ei mitään viallisia polttimoita. Tämän jälkeen pikavalikosta löytyy puhelinvalinta, eli nyt kysyy yhdistä laite, tästä voi taas yhdistää laite Bluetoothilla autojärjestelmää, jolloin puhelin toimii ja samalla musiikin äänentoisto puhelimen kautta on mahdollista.
Mercedes-Benz. Trucks you can trust.